Koulumestarin koulussa nähdään tärkeäksi oppilaan kannalta sellaiset asiat, että oppilaalla on mahdollisuus itse vaikuttaa siihen, mitä hän oppii. Oikeastaan ajatus, jos puhutaan sitä 2000-luvun oppijasta, niin lähtee siitä, että semmoinen perusajatus, että meidän pitää hyväksyä ja ymmärtää se tosiasia koulussa, että lapsi oppii jo paljon asioita ilman, että koulu on niitä opettanut. Koulu ikään kuin on nähdäksemme paikka, joka tarjoaa niin kuin hyvät perustiedot ja taidot, semmoisen välttämättömyyden tason ikään kuin kaikille. Ja meidän pitäisi tukea jokaista oppilasta niin, että syntyisi tämmöinen halu oppia jostakin aiheesta lisää. Me halutaan opettaa lapsille tavallaan sellainen, että kaikki ei ole vielä keksitty eikä valmista. Ja tähän me käytetään tämmöistä arjen teknologiatyökalua, jossa tavallaan niin kuin ensin opetetaan lapsille, saatetaan opettaa vaikka vähän, että virtapiiri toimii tällä tavalla. Ja sen jälkeen annetaan lapsille se virtapiiri ja yhdistää se johonkin vaatteeseen vaikka. Tässä on erään oppilaan keksintö. Hän joutuu ottamaan lääkettä. Kerran päivässä hänellä on sellainen vakava sairaus ja hän joutuu ottamaan lääkkeen. Ja hän oli ajatellut, että aina sen lääkkeen ottaminen aiheuttaa hänelle niin kuin työn keskeytyksen. Niin hän oli tämmöisen lääkeruiskun sitten niin kuin kynään niin kuin integroinut. Hän voi työskennellä ja sitten hän voi täältä sen lääkkeen aina ottaa suuhun, kun sitä tarvitsee ottaa. Suurin osa ideoista lähtee lapsilta ja on pyritty niitä toteuttamaan. Täällä kannustetaan tosi paljon siihen, että lapset itse tulisi niinku kertomaan ideoita. Ja on rehtorin tunnit, silloin rehtori kyselee, että onko jotain hyviä ideoita. Ja kaikki otetaan huomioon, että aika usein siellä on joku oppilas siellä rehtorihuoneella koputtelemassa. Ja ne tulee kyllä kertomaan omista toiveista ja siihen kannustetaan. Oppilailla on täällä semmoinen tapa, että ne voi rehtorille mennä kertomaan omista ideoistaan ja keksinnöistään. Ja se taustalla on tämä, että me annettaisiin oppilaille mahdollisuus koulussa huomata pieniä ongelmia, ehkä omasta elämästä nousevia pieniä ongelmia ja puutteita, johon he etsivät sitten ratkaisua. Ja voisiko sanoa, että vielä se ajattelun maailma on hyvin lähellä sitä, mikä on Nixipirkassa. Semmoinen elämän pieniin ongelmiin pureudutaan ja huomataan se ongelma ja tehdään siihen joku ratkaisu. Mietin silloin, kun oli iso oppilasryhmä, mulla kakkosluokalla 27 lasta, että miten mä voisin aktivoida näitä kaikkia oppilaita, ettei se opetus olisi kovin opettajajohtoista. Ja niin mä sitten päädyin tällaiseen each one teach one periaatteeseen, ihan vanhaan tuttuun juttuun, mutta lähdin sitä viemään sitten aika ponnekkaasti ja tehokkaasti eteenpäin mun luokassani. Mä opetan itse aina yhdelle koplalle, jossa on siis 4 tai 5 oppilasta, jonkun vaikean uuden tehtävän, jonka he omaksuttuaan opettavat sitten seuraavalle ryhmälle eli koplalle. Ja niin edespäin, jolloin tämä johtaa siihen, että kaikki ovat saaneet opettaa asiaa toisillensa ja myöskin ennen kaikkea saaneet toisiltaan siihen opetusta. Ja tätä mä oon noudattanut nyt 4 vuotta tätä samaa systeemiä mun luokassa ja voin luvata toimii. Koulumestarin koulu sanotaan olevan innovatiivinen koulu ja tämä innovatiivinen koulu me ollaan oikeastaan valjastettu sellaiseksi työkaluksi meille. Eli ajatuksena on, että ollaan valmiita ihmettelemään ja tutkimaan ja miettimään olemassa olevia rakenteita, toimiiko ne vai onko niissä jotakin muutettavaa. Ja minusta se lähtee sellaisesta ajatuksesta, että kaikilla siellä töissä olevilla ihmisillä pitää olla tiedossaan selkeästikin se koulun
voisiko sanoa visio tai ehkä tulevaisuuden näky tai unelma, minkälainen koulu se haluaa olla. Ja sitten toisaalta pitää olla tiedossa myöskin se, että minkälaisilla työkaluilla tai menetelmillä siihen niin kuin pyritään. Meillä on koulun aikuisten väliset vuorovaikutussäännöt, jotka linjaa aika paljon sellaisia asioita, että minkälaista aikuisuutta me täällä koulussa niin kuin arvostetaan ja mikä on semmoista ammatillista aikuisuutta. Ja nämä vuorovaikutussäännöt voi olla aikuisten välillä sisällöltään muun muassa sellaisia, että älä ammu toisen intoa ja ideaa alas, sinun ei tarvitse liittyä siihen, mutta älä vesitä sitä toisen intoa. Joskus puhutaan kateellisuudesta, niin tavallaan tämä on tärkeä arvo sinänsä, että ei olla kateellisia sille toiselle. Koulumestarin koulussa toimii oppimiskeskus Innokas, jossa täydennyskoulutetaan opettajia. Ja minä esimerkiksi itse koulutan pariakin erilaista koulutusta, eli animaatiokoulutusta. Ja opettajat ovat olleet tosi innokkaita tulemaan siihen koulutukseen. Ja siinä koulutuksessa oikeasti tulee sellainen oppimisen ilo myös aikuisille. Että me ollaan siellä opettajien kanssa ihan toteutettu semmoinen lyhytmuotoinen animaatio. Ja he ovat olleet todella kiinnostuneita ja innostuneita. Ja se, mikä on kaikkein mukavinta siinä koulutuksessa, että kuulee kentältä, että opettajat on oikeasti toteuttaneet sitä työtapaa. Ja sitten taas edelleen kehitettiin tätä työtä sillä tavalla, että tänä vuonna keväällä nyt ensimmäistä kertaa me järjestämme näistä animaatioista, joita oppilaat on ympäri Espoota tehneet, niin tämmöinen innokas kino. Ja sinne innokas kinoon on kutsuttu nyt kouluja, opettajia luokkineen, eli oppilaat mukana, niin että he esittävät siellä niitä heidän tekemiään animaatioita ja sitten siihen kytketään tämmöinen arjen teknologia työpajatoiminta, niin että nämä luokat pääsevät tekemään tätä arjen teknologiaa myös, joka on se minun esimerkiksi toinen ala, mitä siellä meidän oppimiskeskuksessa koulutan. Tämä on tosi lapsilähtöistä tämä työ. Että kaikki lähtee sieltä, niin kuin, ensin ajatellaan lapsia ja ei mennä sillä lailla, että aikuiset vaan jyräis. Ne tykkää siitä, että ne otetaan huomioon, että oikeasti niiden niin kuin sanomisilla ja toiveilla on niin kuin painoarvoa. Täällä ollaan lapsia varten tosi paljon.